Terve kaikille! Olemme täällä Tuurissa käymässä haastateltavana on tänään kauppias Vesa Keski. Ei. Minkälaisia kirjoja sinä luit kouluita? Ihan alaspohjiin. Oli oikeastaan ahdistikäinen, kun mä vasta opin lukemaan ekaluokalla 7-vuotiaana. Ja mä menin silloin, mä olin luokkani kaikki aktiivin lukija. Mä luin kaikki kärjät läpit ihan Tarzanista ja Viisikosta ja Neiti Etsivät ja jopa Anni Bovan Tiina-sarja. Ja sitten meinostuin lukemaan sen Karmitin Pinkan satukirjoja läpi. Ja mä luin oikeastaan kaikki. Tarzanin jälkeen mä siirryin tähän Mars-sarjaan, ja mikä kertoo mitä Marsin sankarista. Ja mä luin tosi paljon kaikkia. Ja sitten pikkuin tuli vanhemmaksi, niin mä olin lukemaan tätä dekkareita, pevykansia dekkareita. Isän kirjoja ja maailman Nick Carteria ja Remoa ja niitä on nyt tosi monta sarjaa. Millaisia kirjoja olet nyt vai ehditkö sinä lukemaan? Mun nyt vaan, vaikka mä joka päivässä aina sanon, että olen pelkkiä akuankkoja mutta, ja tekstivillereitä, mutta kyllä muutenkin luen, että niitä mä tietenkin luen viikoittain, mutta niin sarjakuvia. Mutta sitten mä nykyään luen tietenkin ammattiin liittyviä kirjoja, kaupan kirjoja ja johtamiseen liittyviä kirjoja, psykologiaa ja filosofiaa. Ja tämä selkeä kuulostaa tosi vähän tylsältäkin, mutta sitten mä tykkään lukea elämänkertoja. Itse ehtii elämässä vain yhden elämän, eli oman elämänsä, niin se kun lukee toista elämänkertoja, niin niistä oppii paljon, että mitä virheitä muut on tehnyt ja pyrkiä sitten elämään vähän eri tavoin kuin toiset elämän, niin kuin töppärymies. Tähän muuta mä sitten lukisin. No, mä oon tähän science fictioniin. Siitä mä oon kiinnostunut ja muutenkin fantasiakirjoista. Käytkö kirjastoissa? No, itse asiassa en käy kirjastossa. Mulla on tosiaan paha tapa tässä vuonna 13 alkaista. Mä olisin ostamaan niitä kirjoja tori.fi ja huuto. .netissä, nettikaupoista. Ja tässä mä ostan käytettyjä kirjoja, mutta se on mulle helpointa, kun mä oon tykkynyt myöskin sellaisia kirjoja tilata, mitkä ei ole niitä kaikkein uusimpia, vaan sellaisia, mitä mä oon joskus lukenut nuoruudessa, niin silloin ala-aste ja yläaste aikana, lukioaikana, niin mä oon sieltä niitä pongannut. Miksi lasten ja nuorten kannattaisi lukea, vaikka tarjolla olisi kaikkea muutakin mukavaa tekemään? Kyllä mä aina sanoo, että lukeminen kannattaa aina, ja kyllä se pitää paikassa, että siitä pystyy oppimaan asioita. Ja vaikka se on pelkästään akuankka, niin kyllä sitä on jotakin elämänohjetta löytyy. Ja sitten kun lukee vähän vakavampia kirjoja, niin niistä nyt ainakin löytyy elämänohjeita, niin kuin esimerkiksi elämäkertoja. Mutta mä itse tykkään rentoutua siellä science fictionista ja tällaisia fantasiakirjoista maailmassa. Että en enää lue mitään dekkareita eikä mitään rikollisuutta, että jaetaan että lukeminen kannattaa kuitenkin aina. Haluatko vielä lähettää lopuksi terveisiä? No oikeastaan terveisiä kaikille alastolaisille ja sitäkin vanhemmille, että rohkeasti vaan kirja käteen ja ottaa sen vaihtoehdoksi kirjan. Ei se tarkoita sitä, että mitä mukavan tekemisen, vaikka pelit tai joku urheilulajin lopettaa, vaan välillä lukeekin siinä seassa ja yrittää oppia ja ottaa vaikka vanhemmat siihen mukaan siihen harrastukseen. Anna kiitokset sinulle. Joo, kiitos ja kiitos. Kiitos molemmille. Yes.